Hei vielä, mutta saavutis, tervetuloa uudelleen mun kanavan pariin. Tänään päätään Fortnite ja Squadissa ja toteutetaan haaste Falenin ja Finlandialle kanssa. What's up, baby? What's up, baby? What's up, baby? What's up, elikkä me keksittiin just oma haaste. Elikkä se menee näin, että eka aseen väri, tai siis ekan aseen väri päättää sun muut aseet. Elikkä jos mä saan vaikka nyt mä saan vihreän aseen. Elikkä nyt voin ottaa pelkästään mitkä niinku on vihreän alapuolella, elikkä harmaan pelkästään se. Eli mä voin ottaa pelkästään vihreät ja harmaat, eikö se mennyt niin? Aatakaan. No? Eli nyt mä saan vihreän aseen, elikkä mä voin ottaa pelkästään harmaat ja vihreitä, eikö niin? Harmaa ja vihreä, se voi ottaa. Mut esim. Jos joku... kultasen aseen, kelatkää sitä. Oho, ei kato, esim. Jos nyt Aatakaan sai kultasen aseen, se tarkoittaa sitä, että sä voit ottaa kaikkea, koska kulta on niinku teet se paras rankki, kuten nyt tiedätte. Kyllä te varmaan taistetaan pojille, jos tuus täällä päin, tilaa mun kanava, se ei maksa sulle midi, eikä mulle midi, se on ilmasta. Ajatelkaa, mä sain sinisen, eli mä saan ottaa vihreä vai? Vihreä harmaa. Vihreä harmaa sininen. Mä teet kultasta. Et kultasta vaan. Okei, mulla on ihan ok meininki tällä hetkellä, tarvitsi jotain mini vielä, mutta... Allis bro, tuo akee tän snippu bro, atakaa, mä voin ottaa sitä bro. Oliks kyynelet? Ura, eiks sulla meidän kyynel tulee mulle musta tuntuu? Wallis! Kaikki tietää, kaikki mun katsojat tietää kuinka paljon mä rakastan snipuja. Mun nyt kun mä voin ottaa sitä mun neneestä, niin tuntuu kyllä jossain niinku pohjimmalla. Mut hei, muista käyttää mun item shopia, käy uudistamassa se sun item shopissa, jos on lähtenyt pois, koska se lähtee 2 viikon välein pois kaikilta automaattisesti. Oho, hahmo saa riftin. Ja muistakaa se, että pelkästään ase, eli voi ottaa metkittiin niinku minee tälleen, vaikka se ei kuulu sulle, niin voit ottaa niitä. Ai kela. Mä laaman tässä. Aha. Mäkin näin muro. Ei, bro, sä näet sen jälkeen kun merkkas. Ei, mä näen sen aikaisemmin muro. Kato mun videosta, vaikka mä näen sen aikaisemmin muro. Kato, jos mun maskut riittää sinne muro. Laama. Tuntuu hyvältä olla täällä, baby. Mä katon yhden. Joo, siinä on... Ai vitsi! Mitä sinä ampu, bro? Mitä sinä ampu, bro? Tuu tänne, minä antan yksi headshot sinulle, jos sinä haluaa. Mikä tämä suoloilu on? Bro, silloin spas, bro, silloin kaikki asiat, me puskee, ammu. Deadass! Yks HP! GG's in the chat, baby! Sit lammas tuli bro matskuu, sit tuli minei. Mut nyt ei tavallaan mitään enää. Chugi, anna mulle! Mitä? Ei mulla nyt mikään Chugi, se on läppää. Oh my god, bro, mulla on 1 sekunti. Miks sä oot tällasii juttui? Ei kun annan, ota. Vallissa, titsu! Vallis, mä en tiedä, mut omat Team Dokke tekee tälleen mulle. Team Dokke pettää. SMG-luote. Mitä muut sä olet, bro? Haluatko kokist, fantaa, kokist, sprite, pizzaa, kebun, sadamia? Miks machiato, please? Machiato! Ooo, tuntuu hyvältä olla täällä päin, baby. Okei, onks mitä SMG, vihreät tai jotain? Mulla on harmaa SMG, mut... Heitä rohkeasti. En heitä, mulla käydä sitä itse. Tässä on mini. Tässä on SMG-luote. Oo, bro, mä näin sun kädessä jonkun ihanan aseen taas. Älä näytä sitä mulle ikinä enää, okei? Okay. Onks sun senkin luote? Mulla on 78, mulla on 78, mulla on. Aina mä saan laamaa, mä saan sikana ammo. On tullu oloa. Mutta ei, muista laittaa taas kommentti, että mikä uuden haasteen sä haluaisit nähdä meidän Team Dokelta. Tai pelkästään Dokelta. Tää. Ai, erittäin paljon. Oha! Ai, mikä tää on? Tulkaa. Ai, mä löysin... piilopaikan. Ota tommi sinne täältä. Miten mä ammuin ton? Noniin, ottakaa rauhassa. Toski näin jää. Mä löysin 3 sestä. Mä feilasin. Mä tapoin tän toisen. Kaikki tarvii esi paret. Niin tarvii.
Sitä mä... Ai bro, sä safkaat hyvin tänään. Sä safkaat tänään sikavin bro. Valli, sä safkaat hyvin tänään bro. Kato näitä aseita, mä mitä kat... Sulle kaks meni. Pistä rohkeesti. Holy damn bro! Kattukaa missä mä oon. Bro, mä tiiän. Mä tiedetään, me ollaan tiedetty paikka kauan sitten jo. Huomaat joku. Siis toi on siinä tiedätkö uudessa tossa bunkkerissa, mihin pääsee nykyään. Bro, se on ollut tässä vähän siis päähäkään. Kattokaa mitä täällä on. Please. Oh my god! Bro, täälläkin on kultainen skari. Bro, vaan lisää safkaat pelkästään hyvin tänään. Oh my god. Onks sulla SMG? Mökkä? Läppöli, läppöli, ei oo. Okei, ota SMG, mä käytän kaksi skari. Soberna, jos sinä olet minun äijä, no. Minä. Bro, Fare tulee ottaa kaikki luotit tästä. Mikä tää kessio? Aha, äi. Joku tulee. Tästä, tervetuloa. Very low. Pika. Holy moly. Very low. Ai mulla on matskuja nää, kova. Oh my god, mä pelottaa! Lisää! Ai. Kuoli bro. Ooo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 
Kingas kanssa pistin. Mulla on toinen. Mä tuun takas. Sori bro, mä olin tietysti häseis. Mulla on 500 maskua. Okei. 100. Mulla on 100. 500 vaan bro, heitä mulle 200 sit. Mulki on vaan 500. Vaan heitä... Mulla on pakko ottaa tää shotgun. Et sä ota mitään bro. Pop. Casey. Mene kovan uni. Mut se MP tästä haasteesta. Mä ainakaan oon ite nähny aikaisemmin, et kuka joku tekis tälleen. Mun mielestä niinku me tehdään just uutta Fortnite. Ainakin Suomessa. Tää on oikeesti kiva, kun mä saan ottaa kaikki ettei saa. No sulle se on kiva. Äijä vitsi mikä kultalusikka pylly. Mis? Aa tuolla. Joo, mennään. Hala. Jos toi olis ollu, mä oisin lopettanut Fortnite siihen. Mun ala näyttää erittäin siltä, ettei hyvä. Mulla on 5 tappua, mun teillä. 4. Faret? No Faret, mä en halua kysyä sulta, bro. Faret 0. 9 tappua haastaa. Joo, bro. Mä niinku tästä toteutetaan niinku monta haastetta samaan aikaan, et tulkaa tänne niinku teet sä vetää paremmaks. Okei, täällä on Rift. Mennään kattoo Rift case. Onks siellä Rift? On. Ainakin nyt mulla on niinku silleen parhaat mahdolliset lootit. Vihreällä rankilla. Okei, bro, nyt meillä on pakko, tietsä, mut haaste, muistakaa se, että haaste videoissa tärkein on se, että me saadaan niinku tappoja tälleen, et... No, okei, kyllä se voittokin on tärkeä, mut jos ei tuu, niin älkää please haukuko mua tälleen. Joo, bro, miksi tää ei oo voittopeli, bro? Bro, me yritetään parhaamme. Tärkeä, tää on kuitenkin Battle Royale peli. Ei oo mitään väliä, jos tästä ei tuu aina voittoa, kun ei kukaan niinku, ninjakaan ei saa koko ajan voittoa. Tai ehkä se saa, mä en tiedä. Joo. Bro, miksi te menitte? Mene, Faret, mitä sä teet? Mä menen takaperin. Käy menen takaperin. Okei, bro, nyt meidän pitää hengittää syvään ja kattoo was popin. Bendit mesht, venä. Minkä värinen, bro, minkä värinen. No jos tulee iso potti, niin voin huoli. Rohkeesti. Mä voin ottaa sen. Tää, ooo, banaanikierro. Bro, mä en tee mitään muulle, kuin että mä pulappaan noiden päälle. Siinä oli sinne äsän, jota iso pottu. Mutta mä otin ison potun, koska mulla on jo kultainen skala. Bro, mä en osunut kertaakaan noihin just. Skidi bammin näköisiä ei. Täs. Pari banaania tässä. Ammu pusken. One knockdown. Mä kuolin! Täällä on Chugi. Kato mikä itsemurha pommi toi laittoi äijä. Sä näki, että mä hyppään ylhä ja toi tälleen. Okei. Okay. Pox, kaks klingeri mun päällä, bro. Mut te unohti, että se on Chugi kannos. Ai juma! Anna mulle chugi, bro! Tuntuu hyvältä olla täällä, mulla on 7 tapoo!
Vaikka mulla on vihreät aseet, niin se ei mua haittaa, mut toiseni punaiset on erittäin hyvät. Fare, droppaa kaikki aseet, mikä sulla on. Fare, droppaa joka ikinä ase, mikä sulla on, bro. Ai mitä? Droppaa. Kuuntele, äsken sä ammut Skarilla. Mikä on Skari ja sininen? Mä kuulin sen äänen. Mikä Skari? Bura ehkä se ampuu. Ei ole mitä sellä. Aa, bura, I see you, I see. Kuka nää droppas tänne? Mallisvare. Mallisvare, yks headshot sä haluut vaan. Ai. Joo, sori niinku. Mallis, mä en tiennyt tota, bura. Jengi tekee chillin killin case täällä. Se oli sen äijän äijä. Ei ollu mulla. Mennään vuoreen. Mikä AR sulla näytä mulle? Ai mulla? Joo. Näitä AR. Bro lopeta, bro. Mene, bro, droppaa. Vaan listeen se ei tuu mitään, bro. Tää on niinku epäreilu, tieks? Käy mä droppaa. Mitti, mä otin mitään. Täällä on näin. Se on mun alapuolelle, se on lovi. Joku toinen sulla on jotain. Kuoli sekin. Ai mulla ei matsku enää. Ei, miten mä kuollut? Faret tuu ai Faret, ataka älä please kuole. Mä en tiedä, että Faret kuolee. Bro, ala tuu alas. Mulla on rifti, mulla on rifti. Tuu please alas. Oota. Se on kyllä lovi. Mun mielestä, mutta ei, tuu alas. Älä tuu riski. Mutta kannata tulla alas. Sillä on riftiikin. Tuu nopee. Reva saman tien. Bro, laita seinä tohon. Mulla on rifti, lähetään saman tien pakoon, mutta minit tosta. Mä sanon, jos on hätä. Sekin reva sen frendin. Sen kävely. Joo, niin reva. Tapataan se. Mennään, älä tästä! Tätä rifti, ne ei voi hiila. Se tulee mukaan. Just jumpu. Bro, mulla ei mitään nami, tuu pois. Bro, meillä aina tää tuu pois. Missä sä oot? Mä oon täällä. Okay. Mennään tähän. Voin heittää sulle mini. Mulla on yksi mini. Mulla ei yhtään matskua, ei yhtään. Mä voin heittää, mulla on paljon. 2 000. Herää. Joku ampus sua, joo. Mä en tiedä missä ampuu mua, saampu alhaalta. Siis oikeesti. Lyhä. Heitä nopea matskua. Ota tässäkin. On sulla campfire? Ei mulla ei mitään sen vastaavaa. Bro, pakkituskeissi. Bro, vitsi, mä sain ne 3. Mistä ne ampuu? Ne ampuu tuolta alhaalta tai tuolta toiselta vuorelta tuolta peremmältä. Mitä aa? Varo. Yks on nokis. Joka on tos. Okei, se frendi on tossa verran. 86 tohon äijä. Skripusku. Onks ne eri tiiä? Tässä alhaalla äijä. Otetaan lootit. Metkit, sulla on metkit, vedä nopea. Pistä ki. Oota. Uff, täs vaiheessa, please saata mulle like. Ihan sairaan hyvä peli. Te näette, mä nokkasin... Mitä se maskua? Mennä mä katon. No vähän joo, mulla on 600. Ota. Tai no, tuu vaan. Ota, tuu, anna mulle muualle. Mä annan kohta. Tuu tänne, täällä on ne, mitä, ketä mä kun oikeassa slipuu. Okei. Me ollaan niinku high ground. Uff. Joo, siellä mennään äijin. Bro, ois toi lampu. Varmeen alalla äijin myös. Mä tiedän, ootko matku nyt? Ota. Aivan tuolle chillisti. Bro, anna, laina sipulopen mulle, bro, musta tuntuu. Hei.
Mä teen 60-40 aladoha. Oo, mä näin ton! Mä ruvun joku launchpad, jos kova. Ei oo launchpad, vitsi. Onks meidän alhaalla äijä? Mä en oo varma. Ei meillä on... Eiku on meillä alhaalla äijä, meillä on alhaalla äijä. Älä päästä sitä revasta äijä. Alue tulee eikä tänne kuitenks. Ai, pura se osu muhun. Meen. Mennään. Tuu takaa, kierrä takaa. Hei, täällä tulee äijä. Mennään. Mä yritän olla päästävät tänne yleisö. Holy bro, niitä on kaks! Oh my god bro, ne sai mut. Tässä. Hyvä. Vielä yks. Oh! Tu. Oh no! Tu. Nopee. Onks sulla pädi? Saitsä pädi noita? Niillä on, okei, niillä on toi, mulla on pakko lähteä lentoon. Lähde kävelemään, mä otan tosta diploit nopee. Mä olin kuolemas äijä. Homma äijä, sä oot niin genius. Onks sulla mitään nami mulle? Tässä ai vitsi, sä osuin muhun varmaan. Tuu nopee tänne. Ai sä oot siellä, totta. Juokse vaan, se on love. Missä on? Käytti se haamu juttu. Ai käytti. Joo. Mä en tiedä sen nimen, mä kutsun sitä haamu juttuksi. Se on täällä. Mä oon tulossa sinne. Mulla se lähti menee. Täällä ällissä äijii. Mulla on lovi. Mä tuun sinne. No niin, droppa menee. Tuu tänne. Ei oo vieläkään campfire, eiks niin? Anna mä katon. Ei. Aja ballissa otit ne sika hyvin äskeistä, ihan sika hyvin. Tyytyis jossain maassa on varmaan tyyt campfire, mä en tiedä mistä. Meillä tais. Joo. Mä en oo chillistä tapot, tää on tosi aggressiivinen peli mun. Tosi aggressiivinen, vaikka toinen haastevideo. Tää tulee tube, hei. Jos et vieläkään laittanut muuten likeen, niin pistä likeen, se ei maksa sulle mitään. Oh my god, paras haastevideo tähän mennessä. Äsken mitä mä tein, kun sä kuolit. No. Kaks luotin, molemmat tossa päähän, 220. GG's in the chat, baby! GG's in the chat! Mis ne äijät on? Ah, se lähti bounce, ei, tu. Okay. Voidaan meillä haikoja, eli voidaan mennä täältä bounceaa. Toinen me pitäis päästä. Ja, hallista. Ei mit! Oh my god, mä avasin ton vielä, bro. Tuu atakaan, mä oon alueella. Se pääsi tänne alas, mä oon alueella täällä. Rakenna. Se tulee tänne, se on vähän niinku... Noniin, nopee. Miks tää ei revaa? Se tulee, mut ei mitään hätää, jykättis. 5 sekkaa, saa helppo, easy. Mä en tiedä, onko se kokonaan squad. Ei, 2-2-1. Noniin, hyvä. Allis, mä en tiedä, bro, sä saat ne. 3 jää, GG's. Ai, bro, mä luotan sun. Rakenna ylös vaan. Kova, 2 enää. Ai! Ei mitään, bro. Top 2. Monta tappoa sulla oli? 9. Mulla oli 8, bro. 817 tappoa. Faret, mä en edes kysy sulta, mun tappoa sulla oli, okei? Okay? Oliko se nolla? Nolla challenge. Ei mitään nolla challenge. Hei muuten, kiitos paljon sulle! Mitä sä kuolet siinä lopussa? Äijä mä, siis tässä lopussa, tiiätsä, mulla oli toi riploi, mä yritin painaa sitä, ne tipputti mut alas, mut se ei avautunut. Oi vitsi. Mut ei voi minkään, kuten... Sä et ois kuollut niin, niin, helposti on saatu. Mut kuten sanoin, tää oli Battle Royale-peli, ei tuu aina voittoja. Oli mun mielestä niinku tähän mennessä mun paras haastevideo. Jos tykkäsit, pistää ihmeessä likkeen, käytä miten koodi, se olisi peace and love. Nää huomenna, bye bye.